Sehän nyt tarkoittaa sitä, että se on siis se nuorelle nimetty oma työntekijä, jonka kanssa kun nuori on työnhaun käynnistänyt, niin se sitten lähtee juttelemaan niistä omista asioista. Että se auttaa niissä ihan työttömyysturva-asioissa, tapaa sitä nuorta ja tekee suunnitelmaa. Että ihan se tarkoittaa sitä, että se on se nuoren oma työntekijä. Muistan olleeni itsekin nuori ja muistan, että ne tilanteet ei ole aina ollut itselläkään kovin helppoja. Että monenlaista lähdetään miettimään kokonaisvaltaisesti elämäntilannetta ja mitä sinne elämään ehkä haluaisi lisää tai toivoisi tai mikä se polku kohti työelämää tai koulutusta sitten kenelläkin on. No parastahan tässä on ehdottomasti nuoret ja nuorten kohtaaminen ja saa olla mukana, hetken matkaa mukana siinä polussa niin katsomassa, kun he lähtee kohti heidän unelmia ja toiveita. Vaikka siinä pöydän toisella puolella olenkin virkamiehenä, niin ihmisinähän me ollaan sama-arvoisia joka tapauksessa.